Oppitunti 1. Rantasuunnitelmat. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan viehättäviin kaupunkeihin. Ehdottomasti. Ne ovat täynnä luonnetta ja viehätystä. Ja odotan innolla rentoutumista rannalla. Täydellinen suunnitelma. Ranta voi olla niin virkistävä. Onko olemassa erityisiä rantoja, joita suosittelet? Katso ehdottomasti hiljaiset rannat kaukana väkijoukoista. Rakastan sen ääntä. Rauhallinen ympäristö on ihanteellinen. Olen samaa mieltä. Se mahdollistaa asianmukaisen rentoutumisen ja nautinnon. Varmistan lisätänne reittisuunnitelmaani. Oppitunti 2. Ruokavalinnat. Lounaaksi taidan mennä kalkkunavoileivän kanssa. Se kuulostaa loistavalta valinnalta. Se on aina tyydyttävää. Entä sinä? Mitä sinulla on? Harkitsen salaattia, jotain kevyttä ja virkistävää. Salaatti on terveellinen valinta. Laitatko siihen jotain erityistä? Voisin lisätä fetaa ja saksan pähkinöitä lisämakua varten. Kuulostaa herkulliselta. Kiitos. Yhdistelmä on ihastuttava. Täytyy kokeilla sitä seuraavalla kerralla. Oppitunti 3. Naisten urheiluhistoria. Olen miettinyt naisurheilijoiden kohtaamia haasteita. Kyllä. Naiset urheilussa ovat tehneet merkittäviä edistysaskeleita vuosikymmenten aikana. Billie Jean King ja Martina Navratilova erottuvat historiassa. Ehdottomasti. He ovat olleet naisten edelläkävijöitä urheilussa. Heidän omistautumisensa ja lahjakkuutensa muuttivat käsityksiä valtavasti. On innostavaa nähdä, kuinka pitkälle naisten urheilu on päässyt. Tehtävää on kuitenkin vielä paljon. Ehdottomasti. Tasa-arvon varmistaminen urheilussa on kriittistä. Meidän on jatkettava naisurheilijoiden tukemista kaikin tavoin. Oppitunti 4. Odottamattomat ostot. Ostin impulsiivisesti uuden gadgetin viime viikolla. Todellako? Mitä ostit? Hieno tehosekoitin. Ajattelin, että se muuttaisi ruoanlaittopelini. Kuulostaa jännittävältä. Oletko käyttänyt sitä vielä? Ei vielä, mutta toivon, että se vastaa hypeä. Varmista, että käytät aikaa sen ominaisuuksien pohtimiseen. Olet oikeassa. Minun ei pitäisi kiirehtiä uusiin ostoksiin. Nimenomaan. Ajan ottaminen voi estää katumuksen myöhemmin. Pidän sen mielessä tulevia ostosmatkoja varten. Oppitunti 5. Nauttiminen nykyhetkestä. Ajattelen sitä, mitä tapahtuu aivan liian usein. Kyllä, on helppo tarttua tuleviin huolisiin. En käytä aikaa nauttimaan päivästä, jossa elän. On tärkeää arvostaa nykyhetkeä. Kuinka onnistut pysymään maadoitettuna? Harjoittelen kiitollisuutta päivittäin. Se auttaa minua keskittymään hyvään. Se on hieno tekniikka. Pitäisi kokeilla sitäkin. Löydät iloa pienistä asioista ympärilläsi. Yritän paremmin omaksua nykyhetken. Oppitunti 6. Hallituksen painopiste. Toivon ehdottomasti, että uusi hallitus keskittyy käsittelemään maamme kiireellisiä kysymyksiä. Se on reilu toivo. Mitkä asiat huolestuttavat sinua eniten? Mielestäni terveydenhuollon pitäisi olla ensisijainen tavoite. Kyllä, edullinen terveydenhuolto on välttämätöntä kaikille. Ja koulutusuudistukset ovat yhtä tärkeitä, etkö usko? Ehdottomasti. Koulutuksen panostaminen muokkaa tulevaisuutta. Haluaisin nähdä enemmän tukea myös mielenterveysaloitteille.
Mielenterveystietoisuus on ratkaisevan tärkeää yleisen hyvinvoinnin kannalta. On mielenkiintoista nähdä, miten he aikovat vastata näihin haasteisiin. Oppitunti 7. Kanavien tutkiminen. Haluaisin tutustua kaupungin kanaviin. Näin voimme nähdä kaupungin eri puolen. Se kuulostaa ainutlaatuiselta kokemukselta. Tiedätkö mitään kiertueita? Kyllä! On opastettuja veneretkiä, jotka tarjoavat mielenkiintoista historiaa. Kuinka ihanaa! Entä majoitus? Onko ehdotuksia? Lähistöllä on viehättäviä rantahotelleja. Kuulostaa täydelliseltä. Toivon, että heillä on upeat näkymät. Useimmat tekevät. Nautit heräämisestä kauniisiin maisemiin. Harkitsen ehdottomasti paikan varaamista pian. Oppitunti 8. Cabin retreat. Etsikäämme lähellä olevia mökkejä lomallemme. Kuulostaa ihastuttavalta. Viihtyisä mökki olisi täydellinen. Tarkistammeko sääennuste ennen varausta? Kyllä, se auttaa meitä suunnittelemaan toimintaamme viisaasti. En haluaisi joutua odottamattomaan sateeseen. Hyväksytty. Aurinkoinen viikonloppu kuulostaa meille ihanteelliselta. Toivon, että mökkejä on tarjolla. Etsin verkosta ja löydän meille vaihtoehtoja. Kuulostaa suunnitelmalta. En malta odottaa perääntymistä. Oppitunti 9. Muffini tai scone. Olen revitty mustikkamuffinin ja vadelmaleivän väliin. Molemmat kuulostavat herkullisilta. Kumpaa pidät parempana? Se on ongelma. Nautin molemmista makuista. Ehkä voisit kokeilla yhtä kummastakin. Se on loistava idea. Miksi et nauttisi molemmista? Nimenomaan. Hemmottele itseäsi kun voit. Otan varmasti tämän neuvon vastaan. Ruoka on aina nautinnollisempaa myös jaettuna. Kuinka totta? Ton herkkuni jaettavaksi kanssasi. Oppitunti 10. Markkinoinnin oivallukset. Hei! Osallistuitko viime viikolla yritysseminaariin? Kyllä tein. Se oli aika oivaltavaa. Mielestäni puhujat olivat erittäin kiinnostavia. Olen samaa mieltä. He jakoivat kiehtovia markkinointistrategioita. Löysitkö erityisiä neuvoja hyödyllisiksi? Joo, digitaalisen markkinoinnin trendien segmentti oli silmiä avaava. Huomasin myös sen. Se on ratkaisevan tärkeää kasvumme kannalta. Yritän toteuttaa näitä strategioita työssäni. Sama täällä. Tuntuu hyvältä saada uutta tietoa. Oppitunti 11. Koulutus ja oppiminen. Etelä-Yhdysvaltojen yliopistot rakensivat vertaansa vailla olevia oppimiskeskuksia. Kyllä. He ovat myös keskittyneet julkisten koulujen avaamiseen kaikille. On innostavaa nähdä, että koulutus asetetaan etusijalle. Koulutus on perusoikeus, kaikki ansaitsevat sen. Mietin usein, miten koulutusjärjestelmät eroavat toisistaan eri maissa. Se olisi mielenkiintoinen vertailu tutkittavaksi. Oletko käynyt kansainvälisissä kouluissa? Ei vielä, mutta haluaisin oppia niistä lisää. Ehkä voisimme kerätä tietoa yhdessä. Oppitunti 12. Yhteistyön edut. Erinomainen. Uskon, että yhteistyö voisi hyödyttää molempia organisaatioitamme. Olen täysin samaa mieltä. Yhteistyö johtaa usein menestykseen. Miten kuvittelet tämän kumppanuuden edistyvän? Voimme yhdistää voimavaramme ja asiantuntemuksemme. Kuulostaa lupaavalta.
mikä pitäisi olla ensimmäinen askeleemme? Ehdotan, että hahmottelemme tavoitteemme ennen eteenpäin siirtymistä. Selkeä suunnitelma auttaa meitä varmasti selviytymään kaikista haasteista. Kyllä. Viestintä on kriittistä koko prosessin ajan. Odotan innolla, että pääsen luomaan jotain upeaa yhdessä. Oppitunti 13. Historiallinen pohdinta. Etelä-Yhdysvalloissa orjuus päättyi 1860-luvulla sisällissodan aikana. Kyllä, se oli kriittinen käännekohta historiassa. On vaikea uskoa, kuinka viimeaikaista se oli. Todellakin. Joillakin mailla, kuten Brasilialla, sen poistaminen kesti kauemmin. Se todella korostaa maailmanlaajuista taistelua ihmisoikeuksien puolesta. Kyllä, ja historian opetukset kertovat nykyisyydestämme. Keskustelua tasa-arvosta on jatkettava tänään. Ehdottomasti. Vielä on paljon tehtävää. Tietoisuus ja koulutus ovat välttämättömiä edistymisen kannalta. Oppitunti 14. Maksutavat. Tietysti. Hyväksymme kaikki tärkeimmät Se luottokortit. on hienoa. Se tekee maksamisesta kätevän kaikille. Varmasti. Tässä se on. Kiitos. Tämä auttaa nopeuttamaan prosessia. Arvostan. Kuinka sujuvaa tämä on. Pyrimme tekemään jokaisesta kokemuksesta nautinnollisen. Se varmasti näkyy. Hyvä palvelu tekee kaiken eron. Toivottavasti tulet pian takaisin. Oppitunti 15. Varausvaatimukset. Jos löydän paikan, joka täyttää kaikki vaatimukseni, varaan sen. Kuulostaa fiksulta. Onko erityisiä mukavuuksia, joita etsit? Haluaisin mieluummin rauhallisen paikan näköalalla. Se varmasti parantaisi vierailuasi. Tarvitsen myös joitain peruskeittiötiloja. Hyvä idea. Sen avulla voit valmistaa ateriasi. Toivon, että löydän jotain, joka täyttää kaikki ruudut. Ansaitset mukavan ja nautinnollisen oleskelun. Kiitos. Aloitan etsinnän heti. Oppitunti 16. Musiikin ja taiteen ilo. Nautin kitaran soittamisesta. Entä sinä? Olen aina ihaillut muusikoita. Miten päädyit pelaamaan? Se alkoi harrastuksena, mutta siitä tuli nopeasti intohimoni. Se on ihanaa. Oletko säveltänyt kappaleita? Joo, muutama sanoitus siellä täällä. Mutta he tarvitsevat työtä. Lyön vetoa, että ne ovat parempia kuin luulet. Kiitos. Entä sinä? Oletko tutkinut mitään taidemuotoja? Aloitin äskettäin maalaamisen. Se on melko vapauttavaa. Maalaus kuulostaa ihastuttavalta. Mitä pidät maalaamisesta eniten? Oppitunti 17. Vastaväitteisiin valmistautuminen. Lopuksi olen valmistellut vastauksia mahdollisiin vastalauseisiin, joita ne saattavat esittää. Kuulostaa ennakoivalta. Millaisia vastalauseita odotat? Enimmäkseen huolta budjetista ja aikataulusta. Hyvin yleisiä asioita. Kuinka käsittelet heitä? Aion esittää selkeitä tietoja ja esimerkkejä pointtieni tueksi. Tämä strategia vaikuttaa tehokkaalta. On tärkeää olla avoin. Nimenomaan. Haluan varmistaa, että kaikki tuntevat olonsa kuulluksi ja ymmärretyksi. Olet oikealla tiellä. Viestintä on avainasemassa. Toivon todella, että tämä kokous sujuu hyvin. Oppitunti 18. Päivittäinen harjoittelu. Aloitan 10 minuutilla päivässä ja nostan vähitellen 20–30 minuuttiin.
Se kuulostaa vankalta parannussuunnitelmalta. Mitä sinä harjoittelet? Työskentelen kitarataitojani. Miten mittaat edistymistäsi? Äänitän itseni kuuntelemaan tekniikkani parantamista. Se on erinomainen tapa seurata kasvua. Kyllä, se auttaa tunnistamaan alueet, joihin tarvitsen enemmän keskittymistä. Johdonmukaisuus on avain minkä tahansa taiton hallitsemisessa. Olen samaa mieltä. Haastan itseäni jatkuvasti. Oppitunti 19. Sosiaalisen median vaikutus. Olen samaa mieltä. Heidän sosiaalisen median alustojen käyttö on kiitettävää. Kyllä. He sitoutuvat menestyksekkäästi laajaan yleisöön. On kiehtovaa, kuinka nopeasti tieto leviää nykyään. Todellakin. Sosiaalinen media voi olla tehokas työkalu yhteydenpitoon. Ihmettelen, miten se vaikuttaa ihmisten käsityksiin brändeistä. Se muokkaa ehdottomasti mielipiteitä. Avoimuus on välttämätöntä verkossa. Totta, aito sitoutuminen edistää luottamusta. Yritysten on kuunneltava yleisönsä tarpeita. Ehdottomasti. Tehokas viestintä on kasvun kannalta elintärkeää. Oppitunti 20. Ruoanlaitto yhdessä. Kokeile tätä reseptiä. Miten meidän pitäisi aloittaa? Sekoitetaan ensin jauhot, hiiva ja vesi. Se kuulostaa tarpeeksi yksinkertaiselta. Pitäisikö minun mitata ainesosat? Kyllä, tarkat mittaukset ovat ratkaisevan tärkeitä leivonnan onnistumiselle. Pitäisikö meidän antaa sen nousta sekoittamisen jälkeen? Nimenomaan. Tekstuurin kannalta on tärkeää antaa sille aikaa nousta. Kuinka kauan meidän on odotettava? Noin tunnin pitäisi riittää. Täydellinen! Valmistan muut ainesosat odottaessamme. Oppitunti 21. Digitaalisen detoksin omaksuminen. Ilman häiriötekijöitä voimme todella nauttia ympäristöstämme. Juuri siksi digitaalinen detox on niin hyödyllinen. Minusta on virkistävää irrottaa pistorasiasta silloin tällöin. Minäkin. Sen avulla voin keskittyä siihen, mikä on tärkeintä. Oletko suunnitellut detox-päivän pian? Minulla on. Aion viettää päivän luonnossa. Kuulostaa ihanteelliselta. Luonnolla on rauhoittava vaikutus. Ehdottomasti. Lisäksi se auttaa lataamaan luovuutta. Harkitsen liittymistä detox-päivällesi. Oppitunti 22. Historiallinen keskustelu. Yhdysvaltojen länsiosissa käytiin merkittäviä keskusteluja. Kyllä. Lincoln kävi useita kuuluisia keskusteluja orjuuden kannattajaa vastaan. Se oli keskeinen hetki historiassa. Todellakin. Keskustelut vaikuttivat kansakunnan tulevaisuuteen. Heidän argumenttinsa olivat voimakkaita ja ura-aurtavia. On kiehtovaa tutkia, miten tällaiset keskustelut muokkasivat yhteiskuntaa. Ihailen Lincolnin sitoutumista kansalaisoikeuksiin. Hän kohtasi suurta vastustusta, mutta pysyi vakaana uskomuksissaan. Historia osoittaa meille usein rohkeuden merkityksen johtamisessa. Oppitunti 23. Matkatavoitteet. Olen innoissani. Ehdottomasti olen tutkinut muutamia kohteita. Se on fantastista. Missä sinulla oli mielessäsi? Harkitsen luonnonkaunista rannikkokaupunkia. Kuulostaa ihanalta. Mikä houkuttelee sinua tällä alueella? Henkeäs alpaavat näkymät ja tuoreet merenelävät houkuttelevat. Rannikkokaupungeissa ei voi mennä pieleen. Olen samaa mieltä. Merellä on niin rauhoittava läsnäolo.
Lisäksi on usein hauskoja aktiviteetteja nautittavaksi. En malta odottaa, että pääsen kokemaan kaiken. Oppitunti 24. Juomavaihtoehdot. Lounaaksi haluaisin tilata pullon kuohuvettä. Kuulostaa virkistävältä. Nautin myös kuohuvedestä. Se sopii hyvin monien aterioiden kanssa. Muita juomaehdotuksia. Mitä jos kokeilisit tuoretta limonadia? Se on erittäin suosittu. Se kuulostaa houkuttelevalta. Rakastan hyvää sitrushedelmien makua. Voisimme jopa sekoittaa sen minttuun twistiksi. Se olisi ilahduttavaa. Tilaammeko molemmat? Ehdottomasti. Monipuolisuus on aina hyvä idea. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan ateriastamme yhdessä. Oppitunti 25. Urheilun haasteet ja panokset. Urheilun haasteet ovat olleet merkittäviä vuosikymmenten aikana. Kyllä, ja merkittävät naisurheilijat kohtasivat monia esteitä. Esimerkiksi Billie Jean King teki valtavan vaikutuksen. Todellakin. Hän taisteli yhtäläisten oikeuksien puolesta urheilussa. Martin Navratilova on toinen inspiroiva hahmo. Ehdottomasti. Hänen panoksensa sukupuolten tasa-arvoon on merkittävä. Heidän omistautumisensa inspiroi edelleen monia tänään. Toivon, että seuraava sukupolvi oppii perinnöstään. Tällaiset pioneerit tasoittivat tietä tuleville urheilijoille. Oppitunti 26. Puutarhanhoitokeskustelut. Millaisia kasveja kasvatat enimmäkseen? Kasvatan puutarhassani pääasiassa yrttejä ja vihanneksia. Kuulostaa ihastuttavalta. Mitä yrttejä suosittelet aloittelijoille? Basilika ja rosmariini ovat hyviä valintoja. Niitä on helppo hallita. Rakastan käyttää basilikaa ruoanlaitossa. Entä vihannekset? Tomaatit ja paprikat ovat melko palkitsevia. Olen aina halunnut kasvattaa tomaatteja. Onko vinkkejä? Anna heille runsaasti auringonvaloa ja kastele niitä säännöllisesti. Aion ehdottomasti kokeilla sitä. Tuoreet tomaatit maistuvat uskomattomalta. Törmäsin 3 makuuhuoneen vuokrattavaan asuntoon keskustan alueella. Todella. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mikä on hinta? Se on $450 kuukaudessa. Sehän on ihan kohtuullista keskustassa. Entä mukavuudet? Hotellissa on kuntokeskus ja kattoterassi. Wow! Nämä ominaisuudet olisivat täydellisiä sosiaalisiin kokoontumisiin. Minäkin ajattelin, niin. Oletko etsinyt asuinpaikkaa? Kyllä, harkitsen siirtymistä lähemmäksi työtä. Se säästäisi aikaa. Kerro, jos tarvitset apua. Oppitunti 28. Mielenkiintoisten tarinoiden jakaminen. Nautin mielenkiintoisten tarinoiden jakamisesta, mutta joskus pelkään tulla tuomituksi. Ymmärrän sen pelon. Henkilökohtaisten kokemusten jakaminen voi olla pelottavaa. On vaikea olla haavoittuvainen, silti se on välttämätöntä yhteyden kannalta. Ehdottomasti. Jokaisella on ainutlaatuinen tarina kerrottavana. Mietin usein oppitunteja, joita voisin antaa. Näiden oppituntien jakaminen voi auttaa muita tuntemaan olonsa vähemmän yksinäiseksi. Arvostan näkökulmaasi. Se kannustaa avautumaan enemmän. Sinun pitäisi. Kokemuksesi voivat inspiroida jotakuta. Kiitos. Yritän olla avoimempi tulevaisuudessa. Oppitunti 29. Kitaramatka. Olen soittanut kitaraa nyt puoli vuotta. Se on vaikuttavaa. Otatko oppitunteja vai opetatko itse?
Opetan ensisijaisesti itseäni, mutta katson online-opetusohjelmia usein. Kuulostaa tehokkaalta. Miten pysyt motivoituneena? Asetin pieniä tavoitteita, kuten uusien kappaleiden oppimisen. Se on hieno strategia. Minkä kappaleen parissa työskentelet nyt? Yritän hallita Wonderwallia. Klassikko. Se on palkitsevaa, kun naulaat sen. Toivon niin. En malta odottaa, että pääsen esittämään sen livenä. Oppitunti 30. Vermiljonjärvien kauneus. Tuhansia vuosia sitten alkuperäiskansat leiriytyivät Vermiljonjärvien rannalle. Se on kiehtovaa. Mitä tiedät heidän elämäntavastaan? He asuivat harmonisesti luonnon kanssa käyttämällä käytettävissä olevia resursseja. Sen on täytynyt olla yksinkertaisempi elämäntapa. Kyllä, ja heillä on täytynyt olla syvä yhteys maahan. Haluaisin oppia lisää heidän perinteistään ja kulttuuristaan. Siellä on monia mielenkiintoisia historiallisia kohteita tutkittavaksi. Luonto ja historia yhdessä luovat rikastuttavan kokemuksen. Meidän pitäisi suunnitella vierailu arvostaaksemme sitä todella. Oppitunti 31. Yhteystiedot. Saisinko yhteysnumerosi? Tietysti. Nimeni on John Smith ja numeroni on 555-1234. Kiitos. Tämä helpottaa yhteydenpitoa. Ehdottomasti. Viestintä on välttämätöntä kaikelle yhteistyölle. Onko sinulla myös sähköpostiosoitetta? Kyllä, se on john.smithi@email.com. Hienoa! Otan sinuun yhteyttä pian Odotan innolla yksityiskohtien kuulevani kanssa. sinusta. Samoin, uskon, että tästä tulee tuottava kumppanuus. Oppitunti 32. Tuen tarjoaminen. Tiedän, että he rakastavat sinua, ja tämä on vaikea aika heille. Kyllä, se on vaikeaa myös minulle. Mutta näillä asioilla on tapa toimia itsestään. Se on totta. Arvostan ystävällisiä sanojasi. Se auttaa saamaan tukea haastavina aikoina. Olen täysin samaa mieltä. Ystävät tekevät kaikesta helpompaa. Olen täällä sinua varten aina kun haluat puhua. Kiitos, se merkitsee minulle paljon. Selvitetään tämä yhdessä. Oppitunti 33. Kahvi ja leivonnaiset. Ehdottomasti. Kahvi maistuu täällä upealta. Olen samaa mieltä. He tarjoavat myös herkullisia leivonnaisia. Oletko kokeillut croissantteja? He ovat taivaallisia. Ei vielä, mutta aion! Mitä muuta he tarjoavat? Heidän muffinit ovat myös huomion arvoisia. Ne ovat melko pörröisiä. Kuulostaa ihastuttavalta. Rakastan hyvää leivonnaista kahvin kanssa. Hemmottelemme yhdessä seuraavalla vierailullamme. Odotan sitä innolla. Se on herkku. Hyvien ruokapaikkojen löytäminen on yksi suosikkiasioistani. Oppitunti 34. Taidenäyttelykokemukset. Oletko käynyt useissa taidenäyttelyissä aiemmin? Kyllä. Yritän mennä aina kun pystyn. Se on ihailtavaa. Millaisesta taiteesta nautit eniten? Minua vetää nykytaide. Se herättää usein ajatuksia. Minustakin se on jännittävää. Mikä on suosikkinäyttelysi tähän mennessä? Se, jossa oli interaktiivisia installaatioita, oli merkittävä. Kuulostaa kiinnostavalta. Haluaisin kokea sen. Sinun pitäisi ehdottomasti liittyä minuun ensi kerralla. Minä teen. Kuulostaa ikimuistoiselta kokemukselta.
Oppitunti 35. Varausten tekeminen. Oletko päättänyt, missä meidän pitäisi yöpyä matkallamme? Joo, minulla on muutama vaihtoehto mielessä. Erinomainen. Voinko auttaa varaamisessa? Toki, olisin kiitollinen kaikesta avusta, jota voit tarjota. Aloitan tarkastelemaan löytämieni valintoja. Täydellinen! Varmistetaan, että meillä on mukava oleskelu. Olen samaa mieltä. Hyvä paikka levätä on välttämätön upealle matkalle. Lähetän sinulle vaihtoehdot myöhemmin tänään. Kuulostaa suunnitelmalta. Odotan sitä innolla.